Ihan samalla tosiaan. Mennään kuin aikaisemmin. Sinne voisi mennä. Ei mitään erikoista. Hei, onko teillä kaikki ok? Joo, niin joo. Kuka sä oot? Mitä sä teet täällä? Mä en tunne sua. Onne. Kiitos. Kiitos. Onko tää joku pila? Kuka tän on ottanut? Kuulitteko tuon? Hei. Kuka se oli? Nyt kaikki helvettiin täältä!